Mikä tämä maksuton vedos oikein on? Maksuton vedos on palvelu, jossa me luodaan teidän yritykselle alustava versio niistä uusista verkkosivuista täysin ilmaiseksi. Tämän vedoksen tarkoituksena on antaa konkreettinen esimerkki siitä, millaiset ne verkkosivut tulisi olla, jotta ne oikeasti tukee teidän liiketoimintaa ja tuo teille lisää myyntiä. Tämä vedos luodaan pikaisen puhelinkartoituksen perusteella, jossa rupatellaan tarkemmin siitä, että millaiset sivut te haluatte ja millaisia tavoitteita teillä on tässä uudistuksessa. Eli tavoitteena olisi se, että mä saisin mahdollisimman hyvän kuvan siitä, millaiset sivut te haluatte, jotta mä voin tehdä semmoisen vedoksen, mikä menisi mahdollisimman hyvin nappiin. Maksuttoman vedoksen avulla saat käsityksen siitä, mitä voit lopullisilta verkkosivuilta odottaa ennen kuin sitoudut investoimaan. Me ei tehdä koko verkkosivuja, vaan me tehdään karkea esimerkki siitä verkkosivujen etusivusta. Tämän lisäksi me annetaan omat huomiomme ja semmoisen selkeän listan, että mitä sinne teidän sivuille kannattaisi tehdä, millaisia osioita tai elementtejä siellä olisi hyvä olla, jotta ne oikeasti tukee teidän liiketoimintaa. Käytännössä homma toimii seuraavanlaisesti. Täytä tällä sivulla oleva toi tilauslomake, sen jälkeen mä soitan sulle, rupatellaan semmoinen 15 minuuttia, ja tämän puhelun tarkoituksena on se, että mä pääsen kärrylle siitä, millaiset sivut te haluatte, jotta mä voin tehdä sen vedoksen sitten mahdollisimman hyvin. Sitten mä alan tämän puhelun perusteella työstää tätä vedosta ja laitan sitten sun yhteystietoihin sen tuotoksen. Sulta tilaajana tää vie aikaa 30 sekuntia, kun täytät ton tilauslomakkeen, 15 minuuttia höpötellään puhelimessa suurin piirtein ja oletan, että noin 5 minuuttia menee sitten ton vedoksen ihailuun. Eli kokonaisuudessaan se 20 minuuttia ja 30 sekuntia about tiedallaan menee tähän aikaan. Kauanko vedoksen saamisessa kestää? Me tehdään viikoittain 1-3 vedosta vapaana olevien resurssien mukaan. Tavoite on tietenkin tehdä nämä aina mahdollisimman nopeasti, mutta palvelu on niin suosittu, että jonoa tahtoo vähän olla. Mutta pyritään toimittamaan mahdollisimman nopeasti nämä vedokset. No mitäs me tästä sitten hyödytään? Tämän palvelun tarkoituksena on näyttää sulle, millaiset verkkosivut oikeasti tuo teille myyntiä, kehittää meidän omaa osaamista eri toimialoista, tuoda meidän asiantuntijuutta esille ilmaiseksi ja nostaa yleisesti vaan verkkosivujen laatustandardia täällä Suomessa. Totta kai me toivotaan, että loppujen lopulta valitset sitten meidät verkkosivun tekijäksi, mutta tämä ei kuitenkaan siihen sido ja teet itse sen valinnan sitten lopuksi. Mutta jos olet etsimässä nyt verkkosivujen tekijää ja kiinnostutte tästä konseptista, niin tilaa ehdottomasti tuo maksuton vedos, niin katsotaan, olisiko tästä yhteistyölle.